Mä oon Ristimaa Juha, kuljetus Ristimaa Oy:stä ja tusinan verran on raskasta kalustoa liikenteessä ja toimipaikka meillä on tällä hetkellä Seinäjoella, Etelä-Pohjanmaa. Kuljetus Ristimaa kuljettaa elintarvikkeita, kappaletavaraa ja ajetaan oikeastaan runkoliikennettä Etelä-Suomesta tänne Etelä-Pohjanmaalle ja suoritetaan myöskin jakeluliikennettä tässä Etelä-Pohjanmaan alueella. Sitten lisäksi meillä on vähän raskaan kaluston maalaustoimintaa. No, yhteistyö on tietysti varmaan alannut jo isän aikana, joka on perustanut yrityksen ja eli nyt on 40 vuotta, tulee justiin täyteen. Kaksi parasta asiaa siinä yhteistyössä on ollut se, että myyntihenkilökunta on helposti tavoiteltavissa ja toinen on tietysti se, että tuotteita kehitetään jatkuvasti ja näin ollen pysytään pelissä mukana niiden puolesta. Tärkeitä asioita kuljetusten kannalta on tietysti se työn sujuvuus, on ajoaikalakia ja työaikalakia ja kaikki pitää suunnitella tarkasti ennen reissun lähtöä ja siinä kohtaa näiden polttoainemittareiden tankkauspaikkojen merkityskin on hyvin tärkeä roolis, että ne osuu reitin varrelle ja niistä ei aiheudu isoja ajolenkkejä, mikä muuttaa sitä etukäteen suunniteltua kuviota. Suosittelisin ST1 kumppaniksi hyvän verkoston ja hyvien myyntiorganisaation takia, että kyllä se on ollut meille toimiva kumppani.